Jää mainitsematta ottelun alussa, että tänään maailmanpoikinen Flyvat Fuchs 05 Junnu Liiga. Tervetuloa pojat taas areenalle kolmikin kerran. Thank you.
Thank you.
Kiekko! Yeah, yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
ja kotijoukkueen neljäs Aispaulin kullasta ja maassa numero 9. Aispaulin kullasta. Yeah.
kanssa, jolloin thank you.
Thank you.
Oikea iri!
Eli huomenna pitää semmoista Thank you.
Go!
Bello! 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 B
joukkue suorittaa viimeisen sarjavaihtonsa. Heillä on jättää numero 20. Thank you.
Ja tänään siis on tullut partneraalissa. Kaukia vastuu kotijoukkueen 2-3.